Se elokuvapodcastin tässä jaksossa. 3 erilaista tapausta, 3 eri profiilin näyttelijää, 3 valkokankaan kirkasta tähteä. Kaikki valtavan julkisuuden keskellä ja kohuilla kaikilla vaikutusta näyttelijöiden uriin. Kaiken mustavalkoisuuden keskellä myös valtavasti harmaata. Luultavasti paljon sellaista, johon emme koskaan saa kattavaa selkoa. Pohjimmaisena tarkoituksena on pohtia, vaikuttavatko näyttelijän ympärillä vellovat kohut hänen elokuviinsa. Tästä on tällä kertaa kyse, kun menemme Se elokuvapodcastin lähetykseen. Elokuva on parhaimmillaan taianomainen kokemus. Kun syvennymme tarinaan, meille avautuu uusia maailmoja ja uusia kokemuksia. Osa niistä peilaa meidän todellisuuttamme ja osa vie ajatuksemme kokonaan uusille teille. Se on Valkokankaan taikaa. Tervetuloa Se elokuvapodcastin pariin. Minun nimeni on Ville Rautiainen, olen elokuvaharrastaja ja toimin oppaananne lähetyksen aiheen parissa. Tällä kertaa meillä onkin aivan totutusta poikkeava jakso. Tehdään jälleen yhdessä historiaa, sillä nyt on vuorossa Se elokuvapodcastin ensimmäisen mielipide-jaksotyypin jakso. Tämä jakso kantaa otsikkoa Näyttelijän kohut vs. roolityöt. Tarkemmin tästä aivan kohta, mutta ensin hieman taustaa tälle jaksolle. Päätin sitten aloittaa oikein raflaavasti tämä uuden osio. Jo nyt vähän huolettaa, sillä Se elokuvapodcast ei ole mikään erilaisten manifestien alusta, eikä tunnusta mitään muuta kuin hyvän elokuvan. Hyvän elokuvan puolella ollaan siis nytkin, ja tarkoitus ei ole edes pyrkiä väittämään, että esittämäni ajatukset olisivat ainoa oikea totuus. Kuten elokuvissa, on tässäkin otettava huomioon, että syntyvä mielipide on aina yksilöllinen ja riippuu täysin kokijasta. Syy, miksi halusin tällaisen uuden jaksotyypin mukaan, on se, että elokuvien maailma on paljon muutakin kuin vain elokuvia tai niiden luokittelua. Ainakin näin itse asian näen. Tarkoitan toki tällä sitä, että elokuvat on se ydin ja muu niiden ympärillä on osa sitä elokuvien maailmaa. Tähän kuuluu vaikkapa tämän jakson aihe tai elokuvateatterin etiketti. Samoin elokuvien maailman lasken mukaan vaikkapa mielipiteet jonkin genren hyvyydestä tai huonoudesta. Tai vaikkapa yksittäisen elokuvan sisäisen maailman asioista puhumisen. Ampuiko Han Solo vai Greedo ensin on ainoa esimerkki tästä. Tällaisiin asioihin minä tämän mielipidetyypin loin, tämän jaksotyypin. Tätä hieman tapailin siinä, kun loin ne teemajaksot siellä toisen kauden aluksi. Katsotaan nyt, että miten nämä teema- ja mielipidejaksojen kanssa käy. Rakkaudesta elokuviin tätä koko podcastia kuitenkin teen ja haluan, että tämä on sellainen kokonaisvaltainen elokuviin ja elokuvamaailmaan liittyvä ohjelma. Toivon, että saan jaettua intoni teille ja ties vaikka innostumaan yhtä kokonaisvaltaisesti elokuvista. Mut hei, nyt mä päätän tän itseni kuoppaan puhumisen ja selittelyn. Uskon, että te, jotka tätä lähetystä kuuntelette, osaatte suhtautua tähän jaksotoppiin juuri niin kuin on sen tarkoittanut. Se elokuvapodcast. Mistä tällä kertaa siis on kyse? Ajatukseni on 3 erilaisen tähden, tai tässä tapauksessa heidän ympärillään vellovan tai velloneen kohun kautta pohtia, vaikuttavatko nämä tähden kohut heidän roolitöihinsä. Tarkoituksena on, että aluksi lyhyesti avaan pääpiirteettä, että mistä kohusta tai niiden kohujen sarjasta on kyse aina per näyttelijä. Ja tästä sitten edetään pohtimaan, kun tiedetään vähän, että mistä näissä kohussa on kyse, niin lähdetään pohtimaan, että no minkälainen merkitys näillä saattaa sitten olla näihin roolitöihin. Ja kimmokkeen tälle pohdille oikeastaan sain siitä näyttelijä Kevin Spaceyin syntymäpäivänään kaiken lisäksi saamasta vapauttamasta tuomiosta. Ihan hyvä syntymäpäivälahja pitkälle kujanjuoksulle. Ja myönnän jo heti kärkeen, että en ole tarkoituksella perehtynyt aivan pohjamutia myöten näihin tapauksiin, joten mullakin saattaa olla hieman väärää tietoa aiheesta, tai ainakin en kaikkia nyansseja näistä tiedä. Syynä ei kuitenkaan ole laiskuus tehdä taustatöitä, vaan se perimmäinen idea on enemmän näiden kohujen sijaan siinä pohdinnassa, että mikä vaikutus näillä elokuviin liittymättömillä asioilla on meille elokuvien katsojille.
Meillä jokaisella on oma tapamme reagoida kuulemaamme ja lukemaamme. Tähän me pureudumme tänään. Lisäksi, koska pidän tarkastelun kohuista tällaisena pintapuolisena, vältän itse mihinkään leiriin menemistä. Tiedä, että eihän se tee minusta mitenkään objektiivista, mutta ainakin pyrin välttämään pahimman puolueellisuuden. Nämä tapaukset, kuten aina tällaiset suuren mediahuomion saavat jutut, kun ne sisältää niin valtavasti eri lähteistä tulevia tietoja ja usein myös ristiriitaisia yksityiskohtia. Ja sekä toisaalta paljon tähden tukijoiden ja vastustajien näkemyksiä, että hirveän paljon näistä aina jää harmaalle alueelle. Kuten jo ennen introa pohdin, niin tuskin täyttä selkoa saamme näihin tapauksiin koskaan. Esittelen siis seuraavaksi 3 tähden kohuja sekä omia havaintoja näistä ja sen jälkeen pyrin eri näkökulmista pohtimaan näiden kohujen vaikutuksia siihen, että millaisia vaikutuksia näillä on tähtien roolitöihin. Se elokuvapodcast. Seuraavaksi siis 3 tähteä: Kevin Spacey, Johnny Depp ja Gerard Depardieu. Vitsi, miten taitavaa ranskan lausumista. Sekä 3 erilaista kohua, joiden keskipisteessä he ovat olleet. Aluksi avaan hieman tätä jokaisen näyttelijän imagoa, joka on muuten seuraavassa osiossa yksi näkökulma. Ja sitten sen jälkeen, imagon jälkeen kerron lyhyesti siitä kohusta, jossa nämä näyttelijät ovat olleet. Ja sitten tosiaan sen jälkeen pohditaan, että onko näillä vaikutuksia heidän roolitöihinsä. Aloitetaan Kevin Spaceyllä, joka on yksi nimekkäimmistä tähdistä, jotka tämän Me Too-ilmiön myötä saivat syytöksiä. Kevin Spacey on Yhdysvaltain näyttelijä ja oman näkemykseni mukaan tuttu erityisesti hieman semmoista etäisestä imagosta ja rooleista, joissa hän ikään kuin on erillään muista. Tällä tarkoittaa sitä, että Spacey on läpi uransa pyrkinyt varjelemaan yksityiselämäänsä ja onkin todennut, että uskoo yksityiselämän ja julkisen elämän eroon. Tän hän kokee koskevan kaikkia heidän ammatistaan riippumatta. Roolien puolesta oma näkemykseni on, että Spacey on tehnyt paljon elokuvarooleja, joissa hän on hieman muista hahmoista poikkeava ja erillään. Ääriesimerkki elokuvan 7 sarjamurhaaja, joka on erittäin älykäs ja ylimielinen. Pehmeämpi esimerkki tällaisesta Spaceylle tyypillisestä, hieman muista erillään olevasta hahmosta on vaikkapa tämä pomon rooli tässä Kaameat pomot -elokuvassa, jossa hän on kylmä ja etuoikeutettu, luultavasti hieman narsistisia piirteitä omaava yritysjohtaja. En tiedä kuinka paljon se imago on vaikuttanut, mutta tosiaan Kevin Spacey hän on näiden yksityiselämänsä tai siitä nihkeästi tihkuvien tietojen ja tekemisen roolien kautta hänen imago on hyvin hillitty ja älykäs. Sellainen hieman etäinen ja vahva johtaja, jolla on auktoriteettia. Spacey on auktoriteetti. Uskon, että tämä johtuu paljolti edellä mainitusta tavasta pitää yksityiselämä omana tietona ja sitten nämä roolit tosiaan, joita hän on tehnyt, niin kuin totesin. Tämä kohu Spaceyin ympärillä alkoi loppuvuonna 2017, kun näyttelijä Anthony Rapp syytti Spaceytä seksuaalista ahdistelusta, joka tapahtui vuonna 1986. Tämän jälkeen pian vuonna 2018 Spaceyä kohtaan nousi myös syytöksiä hänen Old Vic-teatterin johtajakaudelta Isosta Britanniasta. Näiden lisäksi vielä Spaceylle luettiin vuonna 2019 syyte seksuaalista ahdistelusta. Näistä syytteistä vuonna 2017 ja 2019 Yhdysvalloissa nousseisiin kohuihin liittyy vielä syytös uhrien alaikäisyydestä ja näistä alaikäistä vielä jälkimmäiseen humalatilaan juottaminen. Lisäksi Kevin Spaceyin kollega Guy Pearce on vihjannut tämän ahdistelleen häntä LA Confidentialin kuvauksissa. Näiden kohujen seurauksena sitten Spaceyin työt käytännössä katsoen loppuivat kuin seinään. Netflixin tämä menestyssarja House of Cardsin viimeinen tuotantokausi tehtiin ilman sarjan pääosassa ollutta Spaceytä, ja hänet tuomittiin maksamaan sarjan tuottajille $31 miljoonan korvaukset. Lisäksi elokuvasta All the Money in the World tuotantoyhtiö päätyi erittäin suuritöiseen ratkaisuun ja Spacey korvattiin elokuvasta Christopher Plummerilla ja kohtaukset, joissa Spacey oli, kuvattiin uudelleen.
Vakavat syytökset, joissa häirintä on kohdistunut alaikäisiä ja päihteitä on käytetty hyödyksi sekä tuotantoyhtiöiden reagoinnit on varmasti vaikuttanut myös kohun suuruuteen. Mittakaavahan on valtava, kun mietitään mihin toimenpiteisiin nämä tuotantoyhtiöt on ryhtyneet. Tätä huhumyllyä Spacey ympärillä ei ole myöskään auttanut se, että Spaceyhän ei ole itse kommentoinut syytöksiä sitten vuoden 2017 marraskuun jälkeen, jolloin hän ilmoitti hakeutuvansa hoitoon. Nyt vuonna 2013 tämä keissi on saanut lopulta päätöksensä myös Brittein osalta ja kaikki esitetyt syytökset Spaceyä vastaan ovat kaatuneet, eikä häntä ole tuomittu mistään julkisuuteen esitetyistä asioista. Spacey onkin ilmoittanut olevansa helpottunut oikeuden päätöksestä. Tämä oli esimerkki Spacey. Sitten on vuorossa Johnny Depp. Tämä on varmaan aika tuttu monelle. Johnny Depp on myös yhdysvaltalainen näyttelijä, muusikko ja mainoskasvo. Ja kun mietin, minkälainen tämä Deppin imago on, niin hänellähän on tämmöinen kapinallinen, boheemi ja eksentrikkomainen tyyli. Tätä julkikuvaa Depp on luonut lukuisilla esiintymisillä julkisuudessa ihan omana itsenään, tuomalla esille kiinnostusta kirjailija Hunter S. Thompsonin töihin ja perustajajäsenenä ja kitaristina Hollywood Vampires-yhtyessä. Kaikki nämä on luonut tätä Deppin imagoa. No sitten jos mietitään millaisissa elokuvissa hän on ollut, niin myös elokuvissa Depp on erityisesti 2000-luvulla ollut monissa erikoisissa rooleissa, kuten Jali- ja suklaatehdas, Sweeney Todd, Fleet Streetin paholaisparturi ja totta kai ehkä näkyvimpänä Pirates of the Caribbean elokuvasarja ja myöskin Thompsonin kirjoihin perustuvissa kulttiklassikossa Pelkoa ja inhoa Las Vegasissa ja myös Thompsonin kirjoihin perustuvassa Rommipäiväkirjoissa. Ja itse asiassa tässä jälkimmäisessä Rommipäiväkirjan kuvauksissa Johnny Depp tapasi Amber Heardin, jonka kanssa Depp päätyi yhteen ja juuri tästä heidän parisuhteestaan tai sen päättymisestään alkaisi kohu Deppin ympärillä. Kuten edellinen tapaus, tämäkin on pitkä, että kohu alku ajoittuu Deppin ja Heardin avioeron alkuvaiheisiin tonne vuoteen 2016. Ja kaikki lähti siitä, että Heard esitti julkisuuteen väitteitä, joiden mukaan Depp olisi pahoinpidellyt häntä. Depp kiisti nämä väitteet, jotka oli julkaistu brittiläisessä The Sun-sanomalehdessä. Depp ryhtyi myös lehden julkaisijaa vastaan oikeustoimiin, mutta hävisi tämän oikeuskäsittelyn. Tästä jäi varjo Deppin harteille. No, kohu jatkui myöhemmin vuonna 2018, kun The Washington Postissa julkaistiin Amber Heardin kirjoitus, jossa hän otti kantaa lähisuhdeväkivaltaa. Tästä kierrokset nousi, kohu jatkui ja vuonna 2020 Deppin asianajaja antoi lausunnon puolestaan Daily Mail-lehdelle. Ja nämä kaksi, Heardin vuoden 2018 kirjoitus ja Deppin asianajajan 2020 lausunto, olivat vuoden 2022 oikeudenkäynnin jutun viralliselta nimeltään John C. Depp II vs. Amber Laura Heard ainekset. Tämä oli se tapaus, mitä silloin paljon seurattiin. Tältä tapaukseltahan ei voinut vuoden 2022 kesäkuukausina välttyä. Myös Suomen lehdistö seurasi asiaa tarkkaan. Ja sosiaalisessa mediassa Deppin tai Heardin puolesta ja vastaan oli paljon mielipiteitä ja myös tämä koko tapaus videoitiin tai tämä oikeudenkäynti videoitiin, joten YouTuben puolellakaan tätä ei voinut välttää. Klikkasit etusivun auki, niin varmasti oli jossain joku live-feedi tai joku kooste tai joku muu juuri tästä oikeudenkäyntimateriaalista. En tätä aktiivisesti seurannut, mutta muistan, että oikeudenkäyntipaikasta oli kiistaa ja tapauksessa oli paljon eri vaiheita jo ennen kuin nämä videoidut lähetykset tai tämä oikeudenkäynti starttasi. Omakohtaisesti muistelen, että mielipideilmasto oli enemmän Deppin puolella ja jossain suomalaisessa julkaisussa arvioitiin Deppin rauhallista käytöstä uskottavampana kuin Heardin hermostuneemmaksi tulkittua käytöstä. Kyllä, jopa kotimaisessa lehdistössä mentiin näin syvälle. Tätä on jälkikäteen arvioitu myös ihan ammattilaistasolla, mutta sen ei ole tämän jutun pointti. Kohu oli näkyvä ja syytökset liittyvät lähisuhdeväkivaltaan. Mutta mistä se sitten tämä kohu, minkä mä rajasin tähän oikeudenkäyntiin, niin siinähän ei ollut kyse väkivaltarikoksen oikeudenkäynnistä varsinaisesti, vaan
kyseessä oli kunnianloukkaustapaus. Ja lopputulemana oli, kun oikeutta oli käyty, niin oikeus totesi Heardin syyllistyneen kunnianloukkaukseen ja määräsi tälle korvaussumman. Mutta myös Depp velvoitettiin maksamaan asianajajansa lausunnosta. Eli molemmat saivat tässä oikeudenkäynnissä jonkinlaisen tuomion. He myös molemmat valittivat, mutta sopivat lopulta ratkaisusta loppuvuonna 2022. Depp ja Heard päätyi sopimukseen, jossa Heard maksaisi Deppille $1 miljoonaa, jonka sitten Depp puolestaan lahjoittaisi useille eri hyväntekeväisyysjärjestöille. Depp ja Heard ovat molemmat ilmoittaneet jättävänsä asian taakse. Ja jos tosiaan edellisen kohun aikana Spacey joutui melkoiseen mylläkkään ja hänen roolinsa menivät alta pois, niin kyllähän se täytyy sanoa, että myös Depp joutui kärsimään tästä taloudellisesti, koska kohun aikana siis niin ilmoitti, että Depp ei enää jatka roolissaan Jack Sparrowna. Ja ihmeotukset, tämä Harry Potterin elokuvasarja spin-off-sarjasta, Depp korvattiin Mads Mikkelsenille. Eli myös tällä kohulla oli vaikutusta kohun keskiössä olevan näyttelijän töihin. Ja sitten tosiaan halusin ottaa kolmanneksi tapauksessa tämmöisen edellisistä poikkeavan, sillä se ei ole päätynyt eri oikeusasteisiin, mutta on silti kiinnostanut mediaa. Voidaankin sanoa, että vaikka mitään laitonta ei ole tapahtunut, niin moraalisestihan nämä toimet on ollut suhteellisen harmaalla alueella, kyseenalaisia jopa. Kyseessä on Gérard Depardieu, Ranskan upean ja tähtiä sekä glamouria täynnä olevan elokuvahistorian kirkkaita tähtiä, sukupolvensa suuria näyttelijöitä ja hänen ympärillään vellovasta draamasta. Depardieu on tuttu myös tässä podcastissa viime jakson elokuvasta Rautanaamio. Ja jos mietitään taas hänen Depardieun imagoa, kuten aikaisempiakin, niin Depardieun imago on, kuten näyttelijä itsekin, elämää suurempi. Hän on äänekäs ja nauttii suunnattomasti huomion keskipisteenä olemisesta. Depardieu on tuttu erityisesti monista merkittävistä rooleistaan Euroopassa ja eurooppalaisten huippujen sekä näyttelijöiden että ohjaajien kanssa tekemistään elokuvista. Ihan kärkiketju. Cyrano de Bergerac vuodelta 1990 oli vuoden 1991 Oscar-gaalassa monessa kategoriassa ehdolla. Ja tämä on hyvin harvinaista eurooppalaiselle elokuvalle, että se olisi kovin monessa Oscar-kategoriassa ehdolla. Ei poikkeuksellista tietenkään ulkomaisena elokuvana, mutta verrattain harvinaista. Sekin kielii siitä Depardieun statuksesta. Hän oli itse parhaasta miespääosasta, elokuva puolestaan parhaasta ulkomaankielistä elokuvasta. Nykyään se on tosiaan se sama kategoria, on se paras kansainvälinen elokuva. Ja puvustuksestahan tämä elokuva nappasikin Oscarin. Ja kyllähän mun täytyy sanoa, että Depardieu on mulle tuttu omasta mielestäni yhdestä parhaasta minisarjasta Monte Criston Graveista vuodelta 1998. Ja lisäksi Depardieuhan oli aina tuoreimpaan näyteltyyn Asterix-elokuvaan asti Obelix. Kyseinen elokuvasarja ja sen lähdemateriaali, nämä sarjakuvat on Ranskassa erittäin arvostettuja. No kohujen sarja tänne Depardieun ympärillä liittyy sitten hänen poliittisiin näkemyksiinsä. Hänellä on ihan tiedoksi vaan, että hänellä on myös seksuaalirikoskohu aiemmilta vuosilta, mutta nyt valikoin keskiöön hänen viime vuosien kujanjuoksunsa. Ja jos voidaan silleen tehdä pesäeroa, niin esitellyistä aiemmista kohuista poiketen, eli Spaceyn ja Deppin tapauksessa, niin tämä Depardieun kohu liittyy näyttelijän ihan itsensä julkisuudessa esitettyihin kommentteihin ja suoraan sanotaan itsekkyyteen. Voidaan sanoa, että tämä starttasi vuonna 2012, eli näistä kohuista myöskin pitkäaikaisin on tämä Depardieun keissi. 2012 Ranskan presidentinvaalien jälkeen uudeksi presidentiksi nousi François Hollande, ja Hollande käynnisti maassa verouudistuksia ja näitä kohdistettiin myös maan rikkaimpiin. Tästä tuohtuneena Depardieu muutti joulukuun alussa Belgiaan, joka kirvoitti sitten julkista kritiikkiä veropakoilusta. Tähän Depardieun vastaus oli ilmaista julkisuudessa luopuvansa Ranskan passista ja siten kansalaisuudesta. Pian tämän jälkeen otsikoissa olikin Depardieun saama Venäjän kansalaisuus,
josta muistan uutisoinnin varsin hyvin. Ilmeisesti auvoinen olo ei näyttelijällä Venäjällä ollut, sillä muistelen, että erimielisyyksiä tuli pian. Muun muassa oli joku viiniin liittyvä ministerinpesti tai joku muu korkea nimitys, jonka Depardieu olisi halunnut ja miltei jo koki, että asiantuntemuksensa mukaan se kuuluu hänelle, mutta hän ei sitten saanut. Tämähän johti luonnollisesti sitten Venäjän johdon kritisointiin. Depardieu'n osalta siis tietysti. Ja eipä ne kohut siihen jäänyt, sillä vuonna 2015 Depardieu'n vähättelevät kommentit Ukrainan itsenäisestä asemasta johti sitten hänen töidensä esityskieltoon Ukrainassa. Muistan myös, että Venäjä vuonna 2022 aloittavan Ukrainan sodan johdosta Ylehän poisti ohjelmistostaan Depardieu'n tähdittävän matkailuohjelma. Ja kyllä se kieltämättä ongelmallinen siihen aikaan nähden onkin, ja on siis vieläkin. Ohjelmassa Depardieu kiertää romaanisten kielten kielialueella paikallisten herkkujen perässä, ja oikeastaan koko ohjelman ajan näyttelijällä on päällään Venäjän lipulla ja kyrillisillä kirjaimilla kirjailtuna Venäjän federaatio, tämmöinen teksti, semmoisella varustettu toppaliivi ja hapan asenne Ranskaa ja Hollandia kohtaan. Vuosikymmen myöhemmin, helmikuussa 2022, Depardieu ilmoitti olevansa Arabiemiirikuntien kansalainen ja maaliskuussa samana vuonna hän myös tuomitsi Venäjän hyökkäyksen Ukrainaan. Tällä haavaa uusia käänteitä. En ole itse tästä Odysseesta enää kuullut, joten tältä osin ilmeisesti tämä Venäjän liittyvä kohu on Depardieu'n ympärillä rauhoittunut. Se elokuvapodcast. Siinä oli edellä lyhyesti esitellyt 3 tapausta, 3 kohua ja jokainen näistä hyvin omanlaistaan. Kotimaisen esimerkin jätin tarkoituksella pois. 2 esimerkistä kävi oikeudessa ja 3. ei ole tehty mitään lainvastasta, mutta kuten sanoin, niin moraalisesti arveluttavaa kylläkin. Seuraavaksi mä puran näitä tapauksia hieman eri näkökulmista ja pohdin, että onko näillä vaikutusta näyttelijän tekemiin rooleihin. Muistelin silloin, että kun näitä väitteitä alkoi eri näyttelijöistä, muista julkisuuden henkilöistä ja poliitikoista tulemaan, niin ilmassa oli paljon närkästystä. Ymmärrän, että se oli ikään kuin luonteva tai looginen vastareaktio näille paljastuksille. Keskeinen argumentti tälle närkästykselle oli se, että eihän muiden henkilökohtaiset asiat kuulu toisille. Että jokainen saa elää elämäänsä ja on oikeutettu yksityiselämään. Tässä on vähän sama kuin Kevin Spaceyin näkemyksessä julkisen ja yksityisen elämän erosta. Samaan kantaan väitteiden esittäjien motiiveja kyseenalaistettiin. Usein taustalla oli epäily väitteiden esittäjien taloudellisista motiiveista. Hieman samaa henkeä on nyt, kun Spede-elokuvien myötä Pertti Pasasen elämästä on tihkunut erilaisia tietoja. Tähän samaan kantaan luen myös muita jo edesmenneistä julkisuuden henkilöistä esille nousseita paljastuksia. Usein närkästyksessä on näin mukana myös ajatus, että edesmenneellä tulisi olla jo rauha ja vanhoja asioita ei tarvitse kaivaa. Tämä oli ikään kuin vastareaktio siihen tietoihin, mitä näistä alkoi näistä julkimosta tihkumaan. Ja näissähän on kieltämättä hankala muodostaa näkemystä, sillä varmasti jokainen meistä haluaa puoltaa omia suosikkeja. Sehän on hyvin luonnollista. Deppin tapauksessa, jos muistatte, niin hän sai mielipideilmaston enemmistön tuen. Kun tähän vielä lisätään se, että henkilö ei ole niin sanotusti puolustamassa itseään niin kuin näissä edesmenneissä, niin on totuuden selvittäminen aika hankalaa. Usein nämä asiat jäävätkin pian otsikoiden jälkeen unholaan tai ainakin taka-alalle. Erityisesti sellaisia näyttelijään liittyvät kohut, jotka on vanhoja ja näyttelijäkin katsojille tuntemattomia, niin eivät usein vaikuta hänen rooleihinsa. Luultavasti tässä on taustalla ajattelu, että asia pitää suhteuttaa ajankohtaansa. No, tämän närkästyksen vastapainona on usein huomannut olevan keskustelu vallankäytöstä. Kuinka kohun keskiössä oleva henkilö on käyttänyt asemaansa ja sen tuomaa valtaa hyväkseen. Sekä tietenkin joissain tapauksissa, kuinka henkilö on käyttänyt akuutissa tilanteessa valtaansa. Me elokuvien ystävät tiedämme, että varsinkin Hollywoodin glamourin takana on se synkempi puoli. Moni näyttelijä on joutunut toimimaan vasten tahtoaan, jotta hän saa roolin. Tai näin ainakin elokuvat antaa meidän ymmärtää. Eikä tapaus Weinstein tätä ainakaan kumoa. Vallankäyttö ja vallan väärinkäyttö onkin erityisesti 2010-luvun kohujen ytimessä. Tausta-ajatuksena on, että onko tämä elokuva-alan vallankäyttäjien, kuten ohjaajien, tuottajien ja näyttelijöiden ikään kuin saavutettu etu vai asia, jonka
tulisi jo siirtyä unholaan. Tähän keskusteluun kuuluu myös se, että nämä vallankäyttäjät ovat saattaneet joutua itse aiemmin samankäytöksen kohteeksi, joten sehän on alan normi. He ovat oppineet toimimaan näin. Aivan kuin moni tietää työuransa alusta, että kesätyöläisillä ja harjoitteilla tehdään ne lainausmerkeissä vähemmän miellyttävät hommat. Kun tätä ajatusta yhtään purkaa ihan järjellä, niin huomaa sen kestämättömyyden. Eihän tuossa ole mitään järkeä. Eihän vaikkapa hyllyttäminen ole verrattavissa seksuaalisiin tekoihin painostamiseen. Et ne ei ole yksi yhteen. Et sitä ei voida tämmöisellä uusien ihmisten tai kesäharkkareiden kohtelulla perustella. Ja kyllä tietysti täytyy sanoa, että jokainen ansaitsee hyvät työolosuhteet, oli harkkari tai oli uusi. Ja sitten kun puhutaan näistä epämiellyttävistä jutuista, niin sama hengenvetoonhan on sitten mainittava, että harmaalla alueella on nämä vähäpukeiset kohtaukset. Niillähän on ikävä perinne ennen kuvauksia suoritettavien koekuvauksineen ja sitten varsinaisena kuvauspäivänä kaikki kynnelle kykenevät tungeksivat näitä kuvauksia katsomaan. Tämä on vähän harmaalla alueella, että pitääkö näihin suostua ja tavallaan, että miten se tilanne hoidetaan. No lienee varmasti selvää, että pakottaminenhan on aina väärin yksiselitteisesti. Siksi Harvey Weinsteinin tapauksessa yleinen mielipide on ollut selkeästi häntä vastaan. Mutta entäpä vaikka esimerkkitapauksen Kevin Spacey? Häntähän syytettiin teatterinjohtaja aikanaan juuri asemansa väärinkäytöstä. Tai Gerard Depardieu, joka on taas näyttelijänä sellaisessa asemasta, voi vaihtaa maata verotuksen vuoksi ja vieläpä pitää asiasta ääntä. Eikä sekään oikein riittänyt, vaan hänhän Depardieu siis lähti vielä mukaan kansainvälisen politiikan peliin kansalaisuushakemuksineen. Mutta miten näistä vaikuttaa rooleihin, kun näähän ei näy näyttelijöiden töissä, paitsi tietysti Depardieun osalta hänen itsensä omassa matkailusarjassa. Roolit on kuitenkin erikseen. Niissä näyttelijät ei ole omia itsejään, vaan joku muu. Muistan, että omalta osaltani jouduin tänne Baby Driver-elokuvan suhteen pohtimaan omaa suhtautumistani, sillä Spaceyhän on siinä tavalliseen tapansa ei niin mukava henkilön roolissa. Ja kun katsoin sen, niin kohu oli päällä. Täytyy sanoa, että itse en välttynyt miettimästä asiaa. Mutta toisaalta taas, en tiedä oliko onnettomuudessa, mutta Spaceyn rooli oli niin pieni, etten sitä oikein enempää ehtinyt pohtia. Taisin siinä väistää luodin moraalipohdinnan muodossa omaa tietämättömyyttäni. Enkä mä ollut kyllä silloin vielä perehtynytkään roolitukseen ennen elokuvaa, enkä pahemmin Spaceytä ympäröivään kohuun. Nythän hänen maineensa on puhdas, joten samanlaisen pohdintaan en varmaan enää joutuisikaan uudelleen katselukerralla. Usein näyttelijän kohuissa korostuu myös median rooli ja siten taloudelliset kysymykset. Depp sai potkut 2 elokuvasarjasta ja Spacey poistettiin miltei valmiista elokuvasta, kun heidän käytöksestään alkoi julkisuuteen tulla väitteitä. Muista myös, että Deppillä oli tai taitaa taas olla hyvin rahakas sopimus hajuveden mainoskasvona. Tämä yhtiö sai kohun ollessa menossa kritiikkiä Deppin mukanaolosta, miten hän käyttää mainoskasvona Johnny Deppia. Eikä kyse ole pelkästään näyttelijän omista tuloista, vaan elokuvien tuotantoyhtiöiden ja muiden tahojen, kuten mainostajien tuloista. Tuotantoyhtiöt on ratkaissut asian niin, että he katkaisevat yhteistyön näyttelijöiden kanssa hyvin nopeasti. Kilpailu lipputuloista on kovaa ja yleisön boikotteihin ei ole varaa. Tässä suhteessa siis kohut ovat vaikuttaneet näyttelijöiden tuloihin ja töiden saamiseen, eli heidän rooleihinsa. Nyt kun vaikkapa esimerkkini oikeustaistelusta ovat päättyneet, niin voisi kysyä, että onko reilua, että pelkistä syytöksistä johtuen näyttelijän työt ja tulot vähentyvät. Samoin median tässä mukana myös sosiaalinen media rooli näihin kohuihin on hieman harmaalla alueella. Kohut myyvät lehtiä, tuovat klikkauksia ja somenäkyvyyttä. Kohun jälkeen usein vain perinteinen media tekee jutun, jossa toteaa, kuinka tapaus päättyi. Tämä loppuraportointi ei usein ole niin näkyvää kuin kohun aikainen uutisointi. Lisäksi mainehaittahan on jo syntynyt. Tällä on vaikutusta siihen, millaisen kuvan näyttelijästä jokainen meistä katsojista muodostaa. Toisaalta taas julkikuvaan vaikuttaa myös näyttelijän profiili, se imago, joka hänellä on. Depp on näyttäytynyt rakastettavana koheltajana ja tästä syystä moni on ollut valmis olemaan hänen puolella. Spacey on etäinen, joten häntä on voinut olla helpompi tuomita. Ja Depardieu on rooliltaan äänekäs ja häirikkö, joten hänen käytöksensä on ihan linjassa julkikuvaa. Näistä lähtökohdista kun tarkastelee, niin
Ei ihme, että Spacey on näin ulkopuolelta tarkasteltuna kärsinyt eniten kohustaan. Deppin kohu on toki näkyvin, mutta kerännyt myös hänelle puolustajia ja Depardieu on välttänyt oikeusasteet ja uransa vahva alamäen, vaikka moraalisesti hänen toimintansa on arveluttava. Lopulta se, miten elokuvatähden yksityiselämän kohut vaikuttavat hänen tähdittämiensä elokuvien katsomiseen tai katsomatta jättämiseen, ovat jokaisen meistä henkilökohtaisia valintoja. Se, minkälaiset kohut ja teot vaikuttavat katsomiskokemukseen, riippuvat kuitenkin aina viime kädessä yksittäisen katsojan omista kokemuksista ja arvoista. Se, millaiset väitetyt teot ovat niin pahoja, että näyttelijä ei enää halua tukea hänen töitään katsomalla, ovat meidän omia valintojamme. Tämä matka itseen on monesti se raadollisin. Minäkin joudun pohtimaan tämän jakson taustatöitä tehdessäni, että missä omat rajani menevät. Taisin niitä hahmottaakin, mutta olihan se melkoisen pohdinnan takana. Se elokuvapodcast. Näin saimme maaliin ensimmäisen tällaisen laajempaa pohdintaa sisältäneen jakso. Toivon kuulevani palautetta tästä jaksotyypistä. Aiheeseen liittyviä näkemyksiä saa myös esittää tämän lähetyksen some-alustoilla, mutta riitelemään ei aleta. Nautitaan hyvistä elokuvista ja kunnioitetaan toistemme mielipiteitä. Tällä ohjeella pääsee yllättävän pitkälle sekä elämässä että elokuvissa. Ensi kerralla ollaan sitten taas tavallisen tapan elokuvan parissa, sillä vuorossa on Whitney Houstonin elämästä kertova elokuva I Wanna Dance. Elokuva on kiinnostanut minua oikeastaan siitä asti, kun näin elokuvan trailerin. Te varmasti arvaatte mistä syystä, koska elokuva-ihminen on, niin on elokuva-ihminen. Nimittäin se kohtaus, jossa Houstonia houkutellaan tiettyyn elokuvaan mukaan, innosti sitten minua tämänkin elokuvan pariin. Elokuvahan on Bodyguard ja omasta mielestäni se on sujuva elokuva, vaikka senkin ympärillä ehti kulissien takana tapahtua vaikka ja mitä. Mutta tosiaan elokuvasta I Wanna Dance ja siten hieman Bodyguardiin liittyvistäkin asioista ensi kerralla. Kiitoksia paljon seurastanne, olkaa kunnolla ja katsokaa hyviä elokuvia.